Ympäristöllä tarkoitetaan luonnon rakennetun ja sosiaalisen ympäristön muodostamaa kokonaisuutta, joihin olemme vuorovaikutuksessa. Olemme jatkuvasti yhteydessä ympäristöömme ja voimmekin muokata sitä, vaikuttaa siihen positiivisesti ja negatiivisesti. Sosiaaliseen ympäristöömme kuuluvat läheiset tai muuten ympärillämme olevat ihmiset sekä sosiaaliset verkostot. Sosiaalinen ympäristö vaikuttaa paljon hyvinvointiimme ja siihen, miten koemme osallisuutta ympäristöömme. Sosiaalinen ympäristö myös kannustaa ja tukee meitä lähtemään mukaan mielekkääseen toimintaan. Ympäristö, jossa vietämme aikaa, vaikuttaa meihin valtavasti. Tärkeää olisikin luoda ympärilleen sellainen tila, jonka kokee itselleen miellyttäväksi. Ympäröivään tilaan voi esimerkiksi kotona tai työpaikalla vaikuttaa monella tapaa. Helppoja tapoja ovat sisustuksen ja valaistuksen suunnittelu ja tilan äänimaailman miettiminen. Itselleen miellyttävään ympäristöön voi myös hakeutua sen mukaan, mitä sillä hetkellä kaipaa, esimerkiksi vireystason ja omien mieltymysten mukaan. Erilaisilla viherympäristöillä, puutarhalla ja puistoalueilla on pitkät perinteet mielenterveyden tukemisessa. Nämä ympäristöt toimivat hyvin esimerkiksi ahdistuksen ja masennuksen lievittämisessä. Luonto ja miellyttävä ympäristö voi auttaa myös tunteiden tunnistamisessa sekä sanoittamisessa ja tarjoaa turvallisen ympäristön toimia. Miellyttävä ympäristö ja luonto tarjoaa meille erilaisia aistimuksia, virikkeitä, tekemistä ja vie ajatuksia muualle. Tällöin mieli ohjautuu omien ajatusten ulkopuolelle ja esimerkiksi häiritsevät ajatukset, tuntemukset sekä fyysiset oireet, kuten kipu, voivat vähentyä. Luonnossa oleminen vaikuttaa meihin kokonaisvaltaisesti, niin henkinen kuin fyysinen terveytemme hyötyy siitä valtavasti. Luonnossa oleilu muun muassa alentaa verenpainetta ja vahvistaa vastustuskykyä. Se rentouttaa ja lievittää stressiä sekä piristää mieltä ja auttaa keskittymään tähän hetkeen. Luonto voi olla monille hyvin tärkeä apu huolia, murheita ja stressiä vastaan. Lisäksi luonnossa liikkuminen parantaa tietysti myös fyysistä kuntoa, ja kuntoilun terveysvaikutukset saattavatkin tulla ikään kuin kaupan päällisiksi, esimerkiksi kävelyllä tai puutarhassa puuhastellessa. Luonto toimii myös oivallisena paikkana tavata muita ihmisiä ja perhettä sekä harrastaa. Elinkotisäätiön avoin toiminta on mielenterveys- ja päihdetoipujille suunnattua yhteisöllistä, toiminnallista ja luovaa ryhmätoimintaa. Avoimen toimintaa voivat olla esimerkiksi erilaiset luovat ryhmät, kuten taide, kirjoittaminen, ilmaisutaide, luonto, avoimet kahvila ja voimavarakahvilaryhmät. Lisäksi kokoonnumme ulkona ja sisällä vuoden kierron mukaan erilaisten juhlien ja talkoiden merkeissä. Välillä taiteilemme ulkona tai rentoudumme lähiluontoa havainnoiden. Puuhastelemme usein myös yhdessä vaikkapa haravoiden tai muiden pihatöiden parissa. Yhdessä tekeminen on tärkeää ja luonto antaa siihen hienon mahdollisuuden. Tekemisen merkityksellisyys korostuu myös, kun pääsemme näkemään oman työmme tulokset. Järjestämme myös säätiöllä 3 vuosittaista voimavarakurssia. Kurssilla keskitytään omien voimavarojen havainnoimiseen, löytämiseen sekä siihen, että ne saadaan osaksi arkea kurssin jälkeenkin. Kaikilla voimavarakursseilla huomioimme aina ympäristöstä löytyvät voimavarat, kuten lähiluonto, läheiset ja koti. Avoimen toiminnan tilat sijaitsevat Longin kartanossa kauniin puistomaisen alueen ympäröimänä Longinojan varrella Malmilla. Talo ja puutarha luovat yhdessä esteettisesti miellyttävän ympäristön toiminnalle. Sisätiloissa kunnioitetaan talon estetiikkaa mahdollisimman paljon. Haluamme luoda kävijöille miellyttävän ja kauniin sekä rauhallisen tilan olla. Hyödynnämme myös puistomaista puutarhaa ja lähiluontoa toiminnassamme mahdollisimman paljon. Varsinkin keväällä ja kesällä vietämme paljon aikaa ulkona. Jokaiseen ryhmäkertaan sisältyy aina myös miellyttävä kahvihetki, joka mahdollistaa hetkessä olemisen ja kohtaamisen. Uskomme, että kaunis ja rauhallinen tila sekä luonnonläheisyys tarjoavat kävijöille mahdollisuuden luovuuteen sekä tuovat turvallisen tilan kohdata muita. Haluamme toiminnallamme tukea yhteisöllisyyttä ja kävijöidemme osallisuutta ympäristöön. Koemme myös hyvin tärkeäksi luoda kaikille kävijöille turvallinen ja yhdenvertainen tila, jossa kunnioitamme aina toisiamme ja erilaisuuttamme. Arvostamme toistemme ajatuksia ja arvoja sekä annamme kaikille tilaa olla omia itseään.
Haluamme luoda toimintaan ympäristön, jossa jokainen voi olla ilman pelkoa syrjinnästä ja väheksynnästä ja jossa kohtaamme toisemme aina toipumisorientaation mukaisesti tasa-arvoisina. Haluamme niin avoimessa toiminnassa kuin Lilinkotisäätiön palvelutaloissa tehdä aktiivista ympäristötyötä, jonka tavoitteena on edistää ymmärrystä ja yhteistyötä lähialueen asukkaiden ja naapuruston kesken. Ajatuksena tässä on lisätä asiakkaidemme osallisuutta yhteiskuntaan ja sen eri toimintoihin sekä luoda kaikille alueen ihmisille viihtyisä ja turvallinen asuinalue ja ympäristö. Pysähdy hetkeksi miettimään, millaisessa ympäristössä itse viihdyt. Tuoko joku toinen ympäristö sinulle enemmän iloa kuin toinen? Voisitko mahdollisesti muokata omaa lähiympäristöäsi itsellesi sopivammaksi?